ostin tuollaisen kirpparilta tuollaisen solitarperin ja Hugo on ratkaissut, miten se saa sen kokonaan tyhjäksi. Se saa tehdä sen vielä hirveän nopeasti. Onko se ihan kiva peli? On. Meillä oli lapsena tommonen samanlainen peli, mutta siinä oli vaan niin kuin, noi kuulat oli marmorin kuulia ja se oli kai marmorinen se alustakin, mutta musta tämä puinen oli ihan, eikä ollut kuin 4 euroa, niin ei ollut pahan hintainenkaan. Tuommoista on ihan kivoja noi pelit, mitä voi pelailla yksinkin, kun aina ei välttämättä oo pelikaveria tai saa ketään pelaamaan. Toinen, mitä Hugo tykkää yksin pelata, on pasianssi. Sitä mäkin pelasin pienenä. Kumpi on kivempi, pasianssi vai? Tää. Mutta tää on nyt uusi pasianssi, on ollut jo niin pitkään. Niin se vaan tyhjenee. Hyvä. Hienosti. Tehty. Kävin tässä suihkussa ja vähän laittauduin. Mun pitää kuivaa vielä hiukset ja sit mä ajattelin, että me voitais lähteä kirpparille katsoa, jos mä tekisin jotain kivoja löytöjä. Mä halusin kauheasti löytää semmosen kirjailtun laukun. Mä oon etsinyt semmoista nyt jo pidemmän aikaa netistä ja kaikkialta. Mä en ole löytänyt mistään semmoista, mitä mä just etsiskelen. Niin mä ajattelin, että mä voisin nyt käydä katsomassa pari paikkaa, jos mä löytäisin semmoista ja jotain ehkä muutakin kivaa. Kankaitakin monesti kirpparilta saattaa löytää vähän halvemmalla, niin mä ajattelin, että voisitte pitkästä aikaa tulla mun mukaan kirpparille. Well, mä löysin heti ihanan. Mä en tiedä miksi, mutta musta on jotenkin ihana. Tässä on tämmöstä ruusukuviota ja mä luulen, että mun pitää ottaa tästä. Minkä nimi on tämmöiset siivet? Hot ginger dynamite. There's something bad about. Tässä mä ostin just tämmösen huivin aikaisemmin, mutta tässä olisi tämmönen pöytäliina, mikä olisi myös kiva, mutta se on vähän liian pieni meidän pöytään. Tää kangas on tosi ihana. Tämmöstä laukkua mä haluaisin, missä olisi tämmösiä kirjailtuja kuvioita. Mä löysin tämmösen ihanan pöytäliinan. Tämmöstä ruskeeta. Olisikohan pellavaa ja sit siinä on tommonen oranssi keltainen kuvio. Sitten täällä on muitakin kivoja. Tämmönen pitsityynyliinat. Nää on ihanat Venlan huoneessa, että Venlan sänkyy. Thank you.
löytyi toisesta paikkaa. Tämmönen ihana vihreä liina, se on vähän nukkanen. Mä luulen, että siitä voisi saada vielä hyvän, kun ottais vaan nukat pois.